Oho, sit saman tien räppäs, mut tuolla päin. Joo. Se ei tullut kyllä tähän. Otetaan nyt. Isä. Otetaan ne äänet. Se nyt jo lähettänyt. Harmi vaan, kun joutuu lähteä pois tästä. Pitäis olla semmonen katos. Niin. Se oli, toi oli kauempana toi. Hyvää jytinää. Tää on niinku tälleen kumminkin, että kun tää kellokin on tuolla.